Mä oon Oulusta kotoisin ja syntynyt siellä vajaa 60 vuotta sitten sellaiseen opettajaperheeseen. Isä ja äiti olivat molemmat silloisen kansakoulun ja myöhemmin peruskoulun alakoulun opettajia. Mä oon perheeni esikoinen. Siskoni syntyi 2 vuotta myöhemmin ja sitten pikkuveli tuli iltatähtenä sitten 12 vuotta minun syntymän jälkeen. Me asuttiin ihan kerrostalossa aluksi ja elettiin sellaista mukavaa lapsuutta. Oli paljon kavereita ja mä muistan kaikki lumisotaset ja lumilinnat ja kaikki sen semmoisen meiningin. Sitten ehkä itselleni oli merkittävä asia se, että 3. luokalla mä pääsin sitten Oulussa Teuvo Pakkalan koulun musiikkiluokalle ja sitten aloin soittamaan viulua ja myöhemmin pianoa. Ja tämä koulupolku jatkui sitten Pohjankartanon yläasteelle myöskin musiikkiluokalle ja sitten tuli tämä elämän yksi musiikillinen rakkaus eli kitarasoitto tuli sitten kuvioihin 7. luokalla ja myöhemmin sitten jatkoon sitten Madettojen musiikkilukioon siitä, josta kirjoitin ylioppilaaksi vuonna 1984. Tosiaan silloin, kun sitten Madettojen musiikkilukiosta kirjoitin ylioppilaaksi vuonna 1984, niin musiikki oli niin kuin vallannut mielen ja hain sitten sieltä musiikkilukiosta Sibelius Akatemiaan. Meitä oli useampia saman luokan opiskelijoita ja ylioppilaita. Ja voi sanoa, että omaksi ja myöskin perheeni hämmästyksekseni myöskin pääsin sitten opiskelemaan Sibelius Akatemiaan sinne musiikkikasvatuksen koulutusohjelmaan. Ja siitä seurasi tietysti sitten, että syksyllä 1984 muutin sitten asumaan Helsinkiin ja sinne vanhalle Viertotielle Sibelius Akatemian asuntolaan. Se oli sellaista mukavaa aikaa myöskin. Se oli sellaista opiskelijaelämää, jossa oli paljon ystäviä ympärillä ja myöskin oli kiva, kun oli oululaisia muitakin samasta koulusta akatemiaan opiskelemaan tulleita ystäviä. Musiikki oli sellainen asia, joka täytti sen päivärytmin ja erilaiset luennot ja harjoitukset ja soittotunnit ja soiton harjoittelu. Se oli sellaista hienoja muistojen kultaamaa aikaa. Olen sellaisesta perusluterilaisesta kodista lähtöisin ja kun jälkeenpäin olen sitä omaa uskoon tuloani ja uskon löytymistä ajatellut, niin oikeastaan kiitollisuudella muistelen sitä perheyhteyttä. Isä ja äiti toivat uskon asiat hyvin luontevalla tavalla. Ne oli läsnä, ei ollut minkäänlaista painostusta eikä sellaista niin kuin ratkaisuun kehottamista, koska meillä oli semmoinen körtti koti. Ja myöskin tiedän, että suvussa oli useita esirukoilijoita, uskovia tätejä, jotka rukoilivat paljon sukulaisten ja suvun puolesta. Sellainen hengellinen herkistyminen liittyy vuoteen 1986. Olin 2 vuotta ollut opiskelemassa ja tuona aikana sitten tuli muutamia semmoisia pieniä henkilökohtaisia kriisejä. Seurustelusuhteen kariutuminen ja myöskin sellainen tietynlainen elämän tarkoituksen syvempi pohdinta. Muistan, kuinka niin kuin meillä perheenä oli tapana, niin vuonna 1986 menimme Suomussalmen herättäjäjuhlille ja siellä oikeastaan tapahtui se, mistä Raamattu
käyttää tai kuvaa sanoilla, sai piston sydämeensä. Minulle tuli semmoinen aivan selittämätön ahdistus ja sellainen niin kuin, semmoinen huono, henkisesti huono olo siellä lämminhenkisellä herättäjäjuhlilla. Ja ihmettelin sitä itsekin, että mistä on kysymys, koska se helpotti aina niiden seurojen ajaksi, mutta sitten kun mentiin syömään tai kahville seurojen välissä, niin sitten se aina uudestaan ilmeni. Ja muistan tuolloin herättäjäjuhlille ja sen jälkeen sitten kesämökillä rukoilleeni sitä, että Jumala, jos sinä olet olemassa, anna minulle minun syntini anteeksi ja ilmaise itsesi minulle niin, että voin uskoa. Tällainen rukous nousi heinäkuussa minun sydämestäni ja Jumala vastasi tuohon rukoukseen. Hän lähetti kesämökille isäni sellaisen niin kuin isäni opiskelukaverin ja hän oli evankelista Kansanraamattuseurassa tuolloin. Ja ensimmäistä kertaa elämässäni myöskin sain nähdä ja kuulla armolahjojen toimintaa. Hänen vaimonsa puhui kielille ja tämä veli sitten niitä kieliä selitti. Ja he välittivät profetaalista viestiä meidän perheemme keskellä. Mutta erityisesti muistan sen hetken, kun tämä veli rukoili yhden selkäsairaan ihmisen puolesta. Ja kun näin tuon hetken, niin ajattelin, että kun tuosta hetkestä tuo edellinen rukouksen kohde tuolilta nousee, niin minä istun siihen ja pyydän, että tuo mies rukoilee myöskin omien selkävaivojeni puolesta. En oikeastaan osannut pyytää muuta. Ja näin sitten tapahtui, mutta se rukousvastaus oli paljon enemmän kuin se, että selkäni parantui. Siinäkin tapahtui jotain. Tunsin Pyhän Hengen lämpimän ja sellaisen turvallisen kosketuksen, mutta se suurin asia, jota edelleenkin ihmettelen, oli se, että uskon tulleeni uskoon ja uudesti syntyneeni juuri tuossa hetkessä, kun ystävä rukoili puolestani. Koska kun nousin siitä sitten, minulla oli valtavan kevyt ja sellainen lämmin olo ja sisimmässä oli varmuus siitä, että Jumala on antanut minulle minun kaikki syntini anteeksi ja nyt minä olen Jeesuksen oma. Rukouselämä muuttui ja rukouksesta tuli tuon hetken jälkeen sellaista läheistä sydämen puhelua Jumalan puoleen. Aikaisemmin se oli ollut sellaista vähän jotenkin sellaista ahdistunutta huokailua ja pyyntöä, mutta tuolloin heinäkuussa 1986 kesämökillä sain tulla uskoon. Kun tulin uskoon, niin itselleni avautui valtavan rikas maailma, koska sain ymmärryksen siitä, että Jumala johdattaa yksilöihmistä, pientä yksilöihmistä aivan henkilökohtaisella tavalla ja minä rupesin rukoilemaan kaikenlaisia omaan elämääni liittyviä asioita. Yksi oli seurakuntayhteys. Kun sitten syksyllä 1987 palasin armeijan jälkeen opiskelemaan takaisin Helsinkiin, niin Jumala johdatti pohtimaan seurakuntakysymystä. Mikä on Jaakko sinun hengellinen kotisi? Ja rukoilin, Jumala, johdata minulle oikea hengellinen koti. Ja tähänkin kysymykseen Jumala vastasi. Kurssikaverini vaikutuksesta minut johdatettiin Helsingin Saalemiin. Ja kun kuulin kasteopetuksen, päätin, että menen ottamaan kasteen ja haluan liittyä Saalem-seurakuntaan. Ja näin myös tapahtui. Ja tämä oli hyvin merkittävä asia, koska tämän kasteen ottamisen jälkeen avautui tie uskovien yhteyteen ja tällaisen opetuslapsen elämäntapaan ja pääsin Raamatun opetuksen piiriin
joka tuki hengellistä kasvua. Samalla Jumala rupesi vastaamaan myöskin yhteen pitkäaikaiseen rukouspyyntöön ja myöskin elämäni kamppailuun, jota olin miettinyt, kuka olisi minulle hyvä ja sopiva elämän kumppani. Olin aikaisemmin seurustellut, mutta tulokset ja kokemukset seurusteluista eivät olleet mitenkään pelkästään myönteiset. Ne olivat oikeastaan vähän niin kuin haavoittaneet minua. Ja olin varautunut seurusteluasioiden suhteen. Mutta Jumala näki tämän ja Jumala johdatti ja vaikutti. Tapasin tulevan vaimoni ensimmäisen kerran kouluhallinnon tentissä. Nimittäin vaimoni opiskeli silloin taideteollisessa korkeakoulussa, minä Sibelius Akatemiassa, ja meillä oli yksi yhteinen opinto, tavallaan sisältö, kouluhallinnon alemman arvosanan suorittaminen. Ja nyt olimme molemmat tentissä, ja sitten sattui niin, että minulta tipahti penaali. Tipautin penaalin lattialle, ja vaimoni nosti tämän penaalin, ja olemmekin leikkisästi ajatelleet, että siitä alkoi hänen elämässään se jakso, jolloin hän rupesi keräilemään ja järjestelemään minun tavaroitani. Mutta kun hän nosti tuon penaalin ensimmäisen kerran, niin hän huomasi, että minulla on kaksi kalaa laivan hyväksi myytävä kollegepaita päällä. Niin hän kysyi, että mihinkä seurakuntaan se sinä kuulut? Ja siihen vastasi, että Helsingin Saalemiin. Ja vaimoni vastasi, että no minäkin kuulun Saalemiin. Ja sen enempää emme sillä kertaa ehtineet puheella, koska tentti alkoi, mutta se oli ensikohtaaminen ja oikeastaan voisi sanoa, että 11 kuukautta meni tuosta lokakuun tapaamisesta vuonna sitten 88, niin 89 syyskuussa vietettiin sitten meidän häitä. Tosiaan me molemmat opiskelimme opettajiksi ja yhdistävä tekijä oli se, että molemmat valmistuimme sitten 1992 taideaineiden opettajiksi. Minusta tuli musiikin aineen opettaja ja vaimostani sitten kuvaamataidon opettaja. Esikoisemme syntyessä 1991 tammikuussa opintomme olivat jo loppusuoralla ja sitten 1992 keväällä meille tuli molemmille kiire tehdä lopputöitä ja 1992 sitten keväällä valmistuimme molemmat. Ja syksyllä tapahtui muutto Kuusamoon. Kuusamo kutsui vaimoani jo toisen kerran. Hän oli aikaisemmin ollut siellä taidelinjan opettajana kansanopistossa ja minua sitten ensimmäisen kerran. Ja sinne me menimme, muutimme elokuussa ja itse aloitin työn Rukan koulun musiikin opettajana siellä 25 kilometriä Kuusamon keskustasta Kemijärven tietä pohjoiseen Rukatunturin juurella olevassa Rukan koulussa. Siinä vierähti 3 vuotta. Koulu oli lämminhenkinen ja se kokosi lapset siitä koko Pohjois-Kuusamon alueelta yläkouluun. Noiden 3 vuoden jälkeen sitten viranhaltija jäädessä eläkkeelle Kuusamon kirkonkylän yläkoulusta vapautui musiikinlehtorin virka ja hain tuota virkaa ja minut valittiin siihen. Opetin tuohon aikaan myöskin musiikkiopistossa kitaran soittoa ja jonkun verran vapaata säestystä. Elämä oli sellaista tiivistä, nuoren perheen arkea,
muutaman vuoden sisällä meille syntyi 3 lasta ja molemmat kävimme töissä ja myöskin olimme aktiivisesti mukana pienen helluntaiseurakunnan toiminnassa. Elämä oli työn täyteistä, mutta rikasta ja antoisaa. Oikeastaan koko uskon elämän ajan, ihan sieltä alkumetreiltä asti, sisäisessä maailmassa oli sellainen ajatus, että on tärkeää kertoa evankeliumia toisille ihmisille. Muistan jo silloin uskon elämän alkuvuosina ajatelleeni, että mikä tässä elämässä on pysyvää. Ja sain vastaukseksi omaan päättelyyni, pysyvää on 2 asiaa. On Jumalan sana, Jeesus Kristus ja ihminen, jolla on iankaikkinen kuolematon sielu. Ja nämä ajatukset ja nämä pohdiskelut johtivat siihen, että todellakin sitouduimme voimakkaasti seurakunnan toimintaan ja halusimme olla mukana evankeliumin levittämisessä. Meillä esimerkiksi majoittui lukemattomat saarnamiehet kotona sekä kerrostaloasunnossa että myöhemmin sitten omakotitalossa. Mutta tämä kutsumuksen tällainen niin kuin konkretisoituminen antoi odottaa useita vuosia siellä Kuusamossa, mutta askel askeleelta meitä perheenä kuljetettiin sitä kohti. Kun Kuusamon helluntaiseurakunnan rukoushuone, jonka rakentamisessa olimme mukana, valmistui vuosituhannen vaihteessa, jäin tuon rukoushuoneen rakentamisprojektin 1,5 vuoden aktiivisen työvaiheen jälkeen 1,5 vuoden vuorottelu vapaalle. Ja silloin naapuriseurakunnasta Posiolta minuun otettiin yhteyttä ja minulta kysyttiin, että voisinko tulla palvelemaan heidän seurakunnassa ehtoolliskokouksissa. Heidän pastorinsa oli juuri vähän aikaa aikaisemmin muuttanut Etelä-Suomeen. No minä suostuin tähän ja kuljin sitten tuon vuorotteluvapaan ajan kuukausittain puhumassa Posion helluntaiseurakunnan ehtoolliskokouksessa. Ja tuo 1,5 vuoden aika vaikutti sellaisen myönteisen suhteen tuon seurakunnan kanssa, että he esittivät ajatuksen, että voisinko tulla heille pastoriksi. No, asuin kuitenkin Kuusamossa. Meillä oli omakotitalo, vaimo oli töissä Kuusamossa. Ei tullut mieleenkään muuttaa paikkakuntaa Posiolle asumaan, mutta tuosta kutsusta lähti liikkeelle prosessi, joka johti siihen, että Posion helluntaiseurakunta haastoi aivan kuin Kuusamon helluntaiseurakunnan mukaan sellaiseen sopimukseen, että palvelisin 2 helluntaiseurakuntaa osa-aikaisesti pastorina. Ja sitä sitten tutkittiin ja suunniteltiin ja rukoiltiin ja löytyi tarvittava yksimielisyys tästä asiasta. Ja 2001 syksyllä, syyskuun alussa sitten virallisesti aloitin työt 2 seurakunnan pastorina, Kuusamon ja Posion helluntaiseurakuntien pastorina. Ja toki kävin vielä Rukan koululla sitten opettajana samaan aikaan. Se oli taloudellisista syistä tarpeellista tuohon aikaan meidän perheelle. Mutta tuosta kuitenkin alkoi sitten sellainen niin kuin erityinen vaihe, eli Jumala avasi oven Jumalan valtakunnan työhön kohti sitä päämäärää, että eräänä päivänä olisin sitten myöhemmin kokoaikaisesti Jumalan valtakunnan työssä. Tämä jakso
kahden seurakunnan pastorina oli aivan kuin sellainen valmistumisvaihe sitten meidän yhteisen lähetyskutsumuksemme toteuttamiseksi. Suuresti arvostamani pastori Matti Vuorinen oli neuvonut minua, kun olin kertonut hänelle, että minulla ja vaimollani on kutsu lähetystyöhön espanjankieliseen maailmaan, että Jaakko, olisi hyvä, että olisit vähintään 2 vuotta seurakuntatyössä ennen lähetystyöhön lähtöä, koska 2 ensimmäisen vuoden aikana useimmiten Jumalan valtakunnan työntekijä käy läpi kutsumuskriisin. Nämä Matin viisaat sanat jäivät mieleeni ja sitten olin itse asiassa sitten 4 vuotta pastorina sitten Kuusamon ja Posion seurakunnissa. Ja tämän jälkeen Jumala johdatti meidät lähetyskurssille. Kutsu lähetystyöhön oli tullut Vammalan lähetyskonferenssissa. Siellä lauantai-illan kokouksessa koin sellaisen erittäin voimakkaan henkilökohtaisen vaikutuksen siitä, kuinka Jumala kutsui minua ja perhettämme muuttamaan Espanjaan tekemään työtä maahanmuuttajien parissa siellä. Ja Pyhä Henki aivan sanoi ne sanat sydämelleni ja menin sitten esille ja muistan, kuinka silloinen FIDAN muslimityön koordinaattori Niilo Närhi sitten rukoili puolestani, kun pyysin häneltä esirukousta, kun koettuani tuon Jumalan kutsun. Tämä oli vuonna 2005 siellä Vammalassa, nykyisessä Sastamalassa. Tuosta meni 2 vuotta ja huomasimme, että 2007 kesällä olemme muuttolaatikkojen keskellä, olemme pakkaamassa. Jumala oli monia asioita ihmeellisellä tavalla järjestänyt. Taloudellinen kannatus oli varmistunut ja olimme suuntaamassa kohti Espanjaa. Talo laitettiin vuokralle ja niin edelleen. Ja jo aika vanhojen lasten kanssa sitten koko perheenä muutimme Espanjaan. Ja alkoi sellainen uusi elämänvaihe. 3 ensimmäistä vuotta lähetystyössä olivat sellaista työvälineiden hankkimisen aikaa. Kävin kaikki aamupäivät kielikoulussa. Meillä oli myöskin sellaista pientä haastetta, koska vaimoni sairastui ihan siinä 1 vuoden aikana ja hän sitten joutui jättämään kielikoulun kesken. Mutta olimme kuitenkin tehneet tai teimme sen päätöksen kuitenkin, että emme palaa Suomeen, vaan jatkamme, koska koko elämä oli käytännössä juuri saatu siirrettyä sinne Espanjaan. Ja pikkuhiljaa sitten kielitaidon kohentuessa myöskin seurakuntien ovet avautuivat. Teimme maahanmuuttajien parissa kirjallisuustyötä. Olimme kirjapöydän kanssa Kirpputorilla. Järjestimme erilaisia koulutuksia lähetystyöhön liittyen, maahanmuuttajatyöhön liittyen. Palvelimme myöskin suomalaisessa seurakunnassa ja vastaanotimme joka vuosi nuoria lähetystyöharjoittelijoita FIDAN kautta. Työ oli hyvin monipuolista ja haastavaa ja kuluttavaa ja ehkä välillä vähän väsyttävääkin, mutta erinomaisen antoisaa. Ja tämä lähetystyövaihe kesti kaiken kaikkiaan 9 vuoden aikana 7 vuotta ja sitten palasimme Espanjasta monia kokemuksia rikkaampana syksyllä 2016 Suomeen. Uskovien yhteys on, sanoisinko, sellainen niin kuin
se on sellainen niin kuin tyyny tai suoja tai joku sellainen, joka kannattelee yksityisen kristityn hengellistä elämää. Jos ajatellaan Raamatun näkökulmasta, niin Uusi testamentti ei tunne kastamatonta kristittyä, eikä myöskään kristittyä, joka eläisi seurakuntayhteyden ulkopuolella. Ja on vaikea kuvitella voimallista ja tällaista voimallista hengellistä elämää ilman seurakuntayhteyttä. Itse kun olen ollut vielä Jumalan valtakunnan työssä mukana, niin ja lähetystyössä mukana, niin en voisi kuvitellakaan tekeväni Jumalan valtakunnan työtä tai lähetystyötä niin kuin irti paikallisseurakunnasta tai uskovien yhteydestä, koska seurakuntayhteys ja seurakunnan esirukous on suoja näkymättömässä maailmassa tapahtuvia henkivaltojen hyökkäyksiä kohtaan. Seurakunta on myöskin parhaimmillaan perhe, jossa koetaan perheyhteyttä ja jossa voidaan jakaa suruja ja iloja ja niin kuin oikeastaan niin kuin kasvaa lähemmäksi toinen toisiaan ja Jumalaa. Ja tämmöinen hengellinen kasvu ja rakentuminen myöskin, niin se tapahtuu yhdessä muiden uskovien kanssa. Se on se Kristuksen ruumis, jossa eri jäsenet liittyvät tiiviisti niin kuin ikään kuin kiinni toinen toisiinsa. Sen takia seurakunta on, se on Jumalan lahja jokaiselle kristitylle ja hengellisessä mielessä se on myöskin salaisuus. Seurakunnasta voisi ehkä vielä lopuksi sanoa sen, että seurakunta täällä ajassa on taisteleva seurakunta ja seurakunta tekee matkaa kohti taivaan kotia sinne, missä seurakunnasta voidaan käyttää nimitystä kirkastettu seurakunta. Jokainen ihminen saa kohdata Jumalan henkilökohtaisella tavalla. Oma matkani on ollut rikas ja olen muutaman kerran sanonut, että jos vaikka nyt jo kuolisin, niin olen jo saanut elää valtavan rikkaan elämän Jumalan yhteydessä. Ja jos ajattelemme askeleita kohti Jumalan tuntemista, niin yksi keskeisiä avaimia on Jumalan sana, Raamattu. Roomalaiskirjeessä Paavali kirjoittaa näin, että usko syntyy ja tulee kuulemisesta ja kuuleminen Kristuksen sanan kautta. Nuo Uuden testamentin kirjoitukset, erityisesti evankeliumit, jossa Jeesuksen elämästä ja toiminnasta kerrotaan, ja Paavalin, Johanneksen ja muiden apostoleiden kirjeet ovat sellainen siemen, josta usko syntyy. Siksi on hyvä lukea Raamattua, rukoilla, käydä hengellisissä tilaisuuksissa. Ja kun Jumalan sanaa kuulet, niin ennemmin tai myöhemmin kaipaavalle ihmiselle hänen sydämeensä syntyy usko, joka ei ole ihmisen tekemä, vaan se syntyy Jumalan sanan voimasta. Ja tällä tavalla se sama, mikä tapahtui minulle vuonna 1986, voi tapahtua myöskin sinun elämässäsi.